Di kesti veke? Di... Morjesta, morjesta! Ja tuli äitin kanssa yhtäkkiä semmonen inspis, että pakkohan nyt jotain äitienpäivän kunniaksi on leipoa. Ja meillä tosiaan vähän nää ainekset tällaiset köyhät, että ei oo ihan ohjeiden mukaiset ainakaan. Ja me osata. Mä oon huono tekemään ihan mitä tahansa, paitsi tuplasuklaamuffit multa onnistuu. Ja äiti kerran yritti leipoa mulle kaurakeksiä, niin se luuli, että ne pystyy muotoilla ne keksit niinku vielä pyöreämuotoiseksi sen jälkeen, kun se juttu on paistettu uunissa. Niin se oli semmoista keskeltä ihan raakaa, reunoilta palannut. Mä joskus kokeilin täytekakkuja. Mut tosiaan ajateltiin tehdä tällainen, mitä tää on? Mango-juustokakku. Onko se mango? Mangoisa juustokakku. Niitä on manga-rahkakakku. Manga! Mango rahka juustokakku. Ei siinä ole juustoa. Eikö niin, kun meillä on tuore juusto, niin meillä on rahkaa. Ehkä tää toimii näin. Ei tiedetä, mutta kohta nähdään. Meillä tosiaan ohjeetakaan. Me ollaan nähty ne joskus. Vähän mennään silleen improvisaatiolla. Se on hyvä, kun mä niitä kursseja on koulussa käynyt. No niin, saat jo pro sitten. Aloitetaan. Ja tosiaan tähän mangoisaan rahkakakkuun, mikä ikinä onkaan, sä tarvitset voita, rahkaa, liivatelehtiä, digestivekeksejä ja mangopilttiä. Niin ja sitten tarvittiin tämmösen joku huuan tämmösen, mistä tän pohjan saa irti. Onks täällä joku virallinen nimi? Irtovuoka, ei. Irtovuoka. Tää pitää tehdä. Miten muuten aloittaa? Aloitetaanko niin, että haluatko sä muskata? Joo. Jos mä sulatan sen voi. Kohkuu. Apua! Tää on paha! Ulos tankukaa! Älä nyt mihin? Sun pitää katsoa määrä. Mistä mä sen katon, kun meillä sitä ohjetta? On aina niin rentouttavaa leipua äidin kanssa. On. Ensimmäiset 10 sekuntia niin riitaa. Ota tämmönen kippo. No, tää on helpompi musta. Okei. Okay. Nyt otetaan... Eikö onks vähän vaarallista? No, kai se menee kun tälleen vaan. Eihän mä sanota edes auki. Herran jemalla. No niin, tälleen sitten. Mä sulatan tää voi. Tai mitä markaniini. Miksi sä viikossa sulata? No kun sitä mä tekin. Mä en niinku silleen innosta oikein tää leipomista. Niin sä haluaisit silti olla leipuri? En oo ikinä halunnut olla leipuri. Mä joskus aina sanoisin niin, että mä haluaisin, että mulla olisi semmonen oma pikku viihtyisä kahvi. No silloinhan sä oot leipuri. No ei se leipuri oo. No sitten mä leiposin pullaa ja piirakkaa ja kaikki kakkuja. Sitten Hane ja Tuija aina sai niitä maistella. Ja Hane on siis äitin edesmennyt pikkuveli ja Tuija on äidin kaksossisku. Mä siellä keittiössä aina niitä kokkaille, sit mä vein niillä maistiaisia. Ne oli ollut niin niin paljon. Ne oli piilottanut niin kukkaruokoihin. Sitten kun mä olin tehnyt pullaa, ne oli niin kivikovia, että Hane ja Jake oli joutunut rautasaakasiin. Hui! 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 No niin, tää on niinku ready. Tää oli helppo homma. Tää tulee kato sit siihen. Niin, mutta ne keksiä sekaan. Niin, niin. Kun se nää sulataan, että on ne kulki. Nyt sit kun mä leivoin viimeksi tuplasuklaa muffineja, niin ensimmäiseen satsiin mä laitan näin desin vaniljinsokeria, vaikka luki, että yksi teelusikallinen. Ja toisesta puuttu sitten yksi kananmuna. No niin, lirutetaan nyt sitten tämä tänne näin tälle. Apua! Hui kauhi, kun mä pelästyn. Ei tässä oo kiire. No ei tää kyllä riitä nyt tee yhtään kellekään. Pitäisikö mun laittaa sitten nää liivatelehdet jo sitten? Nää laitetaan ensin kylmää vettä likomaan. Kukaan näitä pitäis laittaa? Neljä. Pistetäänkö sit vielä pari? Me pistetään 7, me katsotaan sit mitä siitä tulee. Niin otan liivatelehtiä kylmässä vedessä noin 5 minuuttia. Palutan niistä liikaa pois. Kyllä mä sit tossa... No mitä sit sen jälkeen tehdään? Äkkiä lisää voita. Lupaa 5 minuuttia mennä. Aiku niin näin se tosta alkaa. Ja kellokin on rikki. Sehän on ohkainen pohja. Wow. Pitäisikö mun nyt ottaa joku keppu? Mitä? Eihän mä ylety, fittiks musta? Kattokaa, nyt se näyttää tältä. Keksipohja. Auttamaan, apua, mitä? Auttamaan. Yritäks tota ottaa? Kippo. Se on rikki. Ai joo. Jos mä alkaisin tekee tätä täytä. Tää on aika helppoa. Mä vaan isken tämän purkin tänne lautaselle. Musta tuntuu, että tästä ei tuntu oikein. Kattokaa, tommonen se nyt on. Ja sit sekoitetaan tänne, että en mä saa auki. En mä saa tätä auki. Ei, noi, kato, mä sain. Hämmennät. No mä tässä hämmennän koko ajan, mutta ei tää hämmenny. Ainoa mikä täällä hämmenty on minä. Mitä? Häh? Ei no siellä. No on sulanut. Tää voit laittaa sen möniä sinne. Tänne. Ei, ku tonne. Ai se epäsi liivate juttu laitan tähän sekaan. Tämä on ihan oudon näköistä. Kiva just joku auto tuolla päristelee. Kuinka paljon menee tota pöydälle, kun mä näen tästä yhtään? No niin, mandia maistiainen. Mun mielestä oli hyvää. Oikeesti. Tykkää. Niin joskus kun se on jäätelökioskista, niin mango meloni jätskin. Ei, toi maistuu skyyriin uuniomena. Sille rahkalle. Nää on noin mun mielestä, mutta... Nää laitetaan tonne jääkaappiin, ainakin yön yli. Katsotaan miten näitten meidän luomuksien käy, että pitääkö niitä olla kauemmin. Mutta me nähdään sitten huomenna, kun katsotaan, että miltä nää näyttää. A few moments later.
Tosiaan nyt on seuraava päivä. Muahan tekee mieli maistaa Mun mielestä näyttää hyvältä. Niin, kun se on niin söpö pieni. Niin. Miks sä lässytät kapulle? En mä tiedä. Ai, ihanasti narska. Tipis. Skol. Ei huonompi. Mä tykkään tuossa pohjasta niitä. Tää ei oo ehkä ihan niin makurikas kokemus tää päällinen. Tää on semmonen, että tätä ei voikaan paljon syödä. Tää kyllä mä voin, mutta ei saisi. Tosiaan huomenna on äitienpäivä. Ja hyvää äitienpäivää sulle. Ja hyvää äitienpäivää myös mun mummille ja kaikille muillekin äideille ja niin poispäin. Mutta joo, toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Muista painaa peukut ylös, jos tykkäsit ja haluat nähdä jatkossakin mun ja äidin tai pelkästään mun leipomishetkiä tai kokkaushetkiä. Ja alas kommentteihin saa ehdottaa, että mitä seuraavaksi tehtäis. Me nähdään seuraavaksi videossa. Moikka!